istuthan vielä paikallasi turvavyö kiintettynä, kunnes kapteeni sammuttaa turvavyö merkkivalon. Olethan varovainen avatessasi matkatavarahyllyjen luukkuja, ettei tavaroita putoa. Voit ottaa lentotilan pois päältä ja muista, että tupakointi on kielletty myös koneen ulkopuolella. Meidän kaikkien sekä Finnairin ja OneWorld Allianssin puolesta toivon, että viihdyit kanssamme tänään. Kiitos ja tervetuloa lennoillemme pian uudelleen. Welcome to Hamburg. Please remain seated and keep your seatbelt fastened on the seatbelt sign has been switched off.